biisi. Tässä vaiheessa pakko se uudestaan. Kuka näki tänään Metallican? Vitu jää! Oliks hyvä? Totta kai se oli hyvä, eiks ollut? No kai nyt. Se on kuitenkin Metallica. Mitäs vittua? Ei voi olla huono. Samalta levyltä tulee. Mikähän se olisi? Sota teemalla mennään. Nyt sytkärit heilumaan ja fiilistellään. Pietoli tunnelmissa. Ai. Yeah.
Take my breath, take my slow, take my breath.